Moikka! Tässä videossa mä en tee... Moikka! Tässä videossa mä haluan kertoa teille 10 faktaa, mitä sä et välttämättä tiennyt minusta. Ja kommentoi tonne alas, jos sä tiesit jonkun näistä faktoista, mutta nyt mennään faktoihin suoraan. Mulla on tässä rystysten alapuolella lyijyä, koska Eerin tökkäsi siihen suoraan lyijykynällä näin. Mä oon valinnaisessa kuviksessa, vaikka mun piirustukset ja maalaukset näyttävät tältä. Mä oon kunnon tämmönen finska, mutta 1-2-vuotiaana mä oon harrastanut latinotanssia. Kun mä olin pieni, mun hiukset olivat tämän pituiset, mutta mä leikkasin otsatukan ja polkkatukan. Yhdessä vaiheessa mä olin näin lähellä, että mä olisin vaihtanut mun YouTube-kanavan nimen joksikin Pinjaksi tai Pinjasanaksenhan tai jotain vastaavaa. Mutta olemme edelleen Pinkku Pinsku. Mä ajoin normaalisti näin pyörällä, niin melkein mursin mun niskan. Mä jotenkin käänsin päätä näin, niin mä olin 5 päivää tämmöisessä asennossa. Mä sain todistuksia musiikista 6. ja meillä oli kuuntelukoe, mä sain siitä kokeesta hylätyn. Ja sit mä tein uusinnan, mä sain siitäkin hylätyn. Olen musikaalinen. Mä pelaan raftia mun puhelimella. Ja mun maan nimi on Piluu. Tämä mun kauniin ja lyhyen elämän aikana mä oon lukenut 4 kirjaa. Mä oon ehkä maailman oudoimmat musikaaliprivate videot. Siis ne videot, ketä kukaan muu ei näe. Okei, siinä oli muutama fakta, nyt sä tiedät musta paljon enemmän. Ja joo, mä en tiedä teistä mitään, mutta kiva kun katsotte tämän videon. Mennään ensi videossa, katsotaan sen pian. Ja anteeksi, kun mulle ei tullut videoita. Mä tiedän sen, mutta mä oon ollut kipeänä ja mulla on koulu. Ja mä oon laiska. Me nähdään ensi videossa. Moro. I won't lie to you. I know he's just... Okei, moikka, tää oli liian kringe, heippa. You know who's the frog in the well? Y'all know where to go. Stuck inside his prison cell. Miksi näytän tältä?